Kenties vielä yksi, herra Obama. Kiitos. Teille olisi vieras. Ei vieraita. Mä aion ottaa koko helmikuun lomaa, chillata ja seurata vierestä, kun muu maailma ikävöi mua. Lähetä ne vaan pois. He eivät suostu lähtemään. Mä en ota nyt ketään vastaan. Varsinkaan jos se on Hilari. Mä en jaksa sitä itkua enää yhtään. Kuka mainitsi sen loserin? Mitä sä teet täällä? Fred. 100 kerran mä olen Barack. Fred. Mä haluan olla rehellinen. Mun kausi, se ei ole alkanut ihan niin hyvin, mitä se olisi voinut alkaa. Joo, mä olen huomannut. Mut me varmaan molemmat tiedetään, että kuka siihen on syyllinen. No hienoa, jos sä voit vihdoin katsoa peiliin ja ottaa vähän vastuuta. Media, ankeuttajat, lesbot, varsinkin kiukkuset lesbot, Australia, hipit, napajäätikkö, meksikolaiset, Donald. Liberaalit, kommunistit, jästit, Donald. hobitit, morlokit, toimittajat ja hovimestari. Donald, sut on vasta valittu. Sulla pitäisi olla nyt kuherruskuukausi maailman kanssa. Sen sijaan sä oot käyttäytynyt sekavasti ja jotenkin onnistunut suututtaa sekä sun viholliset että sun ystävät. No mut sellaisia mun kuheruskuukaudet on. Se on totta. Sellaisia ne on. Fredi hei. Mä tarvitsen sun apua. No okei, kerro sitten. No, suahan pidettiin aikoinaan loistavana puhujana. No loistavana ja loistavana. Niin, no ei niin loistavana kuin mua. Mä oon loistavin puhuja kaikista. Nytkin mä puhun, sä et puhu mitään. #loistavin puhuja kaikista. Miksi sä olet täällä? No miksi kukaan meistä on täällä? #filosofinen Trump. #iäisyyskysymys. Miksi sä olet täällä Lomasaarella? Mä tarvitsen sun apua. Mun pitää kirjoittaa puhe ja mun pitää vedota kaikki Hilarin kannattajiin. No nyt on sitten hyvä hetki osoittaa nöyryyttä. Vapaan maailman johtajana sulla on siihen varaa. Kukaan ei ole niin nöyrä kuin mä. Mun rinnalla äiti Teresakin näyttää ihan cheekiltä. Mut onks tää jo aivan liian nöyrää? Mä ajattelin aloittaa näin. Arvoisat loserit. Teidän... Et sä voi kutsua sun kansalaisia losereiksi. Mitä? Enkö? No et. Kokeillaan näin. Miten olisi arvoisat poliittiset vastustajani? Senkin likaiset hipit. Jos vähän kunnioittavammin. Arvoisat likaiset hipit. Vaikka meillä oli kampanjan aikana erimielisyytemme, olen myös teidän presidenttinne. Vaikka te olette täysiä idiootteja, niin teidän pitää silti totella mua, tai sitten lähdette menee. Haluan ojentaa käteni teitä kohti. Haluan ojentaa käteni, joka ei muuten mikään pieni käsi, vaan iso käsi, #iso käsi, #iso kaikki muukin. Ja muulle maailmalle haluan sanoa, luottakaa minuun. Haistakaa paskaa. Kuten minä luotan teihin. Ja käykää suihkussa. No niin, jos tollasen vedät, niin se menee varmaan sit paljon paremmin. Hei, kiitti Fred. Et sä muuten jaksais millään hoitaa tuota pressahommaa ensi viikolla. Mitä? Se on tylsää ja raskasta. Ja koska ei tapahdu yhtään mitään, mä en jaksa sitä. Donald, mä kysyin tätä viimeksi, kun nähtiin ja kysyn nyt uudestaan. Miksi sä haluat olla presidentti, jos on niin vastenmielistä? En mä halua puhua siitä. No, kerro nyt vaan. En mä halua kertoa. Kerro nyt vaan. En. Minä tiedän tämän. Hänellä on olla keskivaikean narsistinen persoonallisuushäiriö, jossa loputon hyväksynnän tarve yhdistettynä ylpeydeksi naamioituneeseen epätoivoon ja epävarmuuteen aiheuttaa kasvavan riittämättömyyden tunteen, jonka seurauksena menestys on pakkomielle, joka ei kuitenkaan tuo täyttymys, vaan pohjaton valheellisuuden tunne ja häpeä. Just. Nyt sä oot sitten puhumisen lisäksi alkanut ajatella. Mä oon pettureiden ympäröimä, mä lähden himaan, mä menen lenkskarilla, Melanie, sä saat uida, sulla on Noniin, hopi, katsomoon. Ei siinä ollut koko jakso. Mene katsomoon katsomaan loput.